Se on Mr. Man täällä Minecraftin pelauksessa ja no nyt tämä on ensimmäinen Minecraft-jakso, mitä mä oon tehnyt. Tai aloitan tekemään nyt tällä hetkellä. Ja täällä on tämmönen, niinku, mikä tän on? Kaktusfarmi. Automaattinen kaktusfarmi. Sitten mä pistin tonne vähän kasvaa viljaa. Ja tonne mä oon aloittanut vähän taloa jo siinä jo ihan kattoo vielä. Ja kiveä hakkasin vähän aikaisemmin jo. Ja me voitais nyt lähteä heti hakkaamaan sitä kiveä lisää ja etsiä vähän rautaa ja hiiltä ja kaikkea tämmöistä, joten mä voisin vaikka tässä niin skipata tämän kohan tästä, kun mä hakkaan tätä. Tän se on hetkeksi morjesta. No niin, me taas jatketaan tästä. Mä sain hakattua rautaa vähän sen tosta. Tai tossa oli jonkun verran rautaa, niin mennään nyt takas ylös ja jatketaan siitä sitten. Käydään vaikka ensimmäiseksi sulattamassa ne raudat, mitä mä sain tosta just äsken tai haettua. Otetaan noin tosta. 4 tuli rautaa ja sitten otetaan nää ylimääräiset tavarat tänne. Näin. Oikeastaan nyt me voitais ottaa tästä tää miakka. Mä laitan nää vielä paistuun ja sit kun ne on paistunut, niin mä laitan vaikeustason vaikeaksi ja käyn hakkaa vähän zombeja ja muuta, että saadaan jotain tavaraa. Voidaan saada jotain noita esimerkiksi armoreita. Zombeillahan on nykyään niitä armoreita tässä. Niin otetaan nyt hetki, että nää pihvit paistuu. No emme varmaan ehtikään sittenkään mennä niitä hirveitä hakkaamaan, kun täällä tulee jo nyt päivä, niin no. Ootetaan nyt vaan, että nuo tulee tuolta. Tässä menee hetki. Tai mähän voisin nyt vaikka heti laittaa sen sitten, kun tulee oho, ei toimi. Tosta, niin. Kun tulee yö, niin sitten heti päästään sen. Kun tulee niitä zombeja, niin tosta. No, jätetään sitä. Rautaa tuli 4 ja pihvejä 5. Mitäs me nyt tässä voitais vaikka tehdä? No. Mä käyn hakkaan puuta, että me saadaan tuo talo valmiiksi, ettei tää spawnaa täyteen zombeja tää meidän talo. Menee hetki, kun mä hakkaan näitä puita tässä vähässä. Mä voisin hakata pikkusen näitä puita ja laitan siksi aikaa stoppiin. No niin, saatiin tossa jonkun verran niin hakattua puuta tosta. Niin, nyt meillä on ainakin tarpeeksi puuta, että me saadaan. Tosta me voidaan tehdä kaikkea tavaraa, mitä me tarvitaan. Sitten tällä puulla me voidaan rakentaa tää talo. Ei se kattiita hirveän paljon haittaa, jos me vedetään tällä
Että tässä on vähän erilaista tää puuneessa vähän eri talonosissa. Niin tuskinpä se teitä haittaa. Oho. Nyt on talo rakennettu. Ainakin niin nyt ei ainakaan pääse. Zombeja tulee. Oho. Ja nyt meni kirves rikki. Pitää tehdä vaikka tosta 2 kirvestä. Näin. Näin ja sitten tosta noin. Sitten hakataan vaan nämä ylimääräiset puut polikatteesta pois ja sitten tää chesti voitais nyt heti isontaa. Mutta tätä puutakin on vähän reilusti. Niin ei ainakaan tuu. Tai ei oo turhaan paljon tätä puuta. Noin. Mä voisin ottaa tässä näitä. Mä laitan näitä tavaroita vähän järjestykseen tänne chestiin, ettei ne oo ihan ympäriinsä tuolla. Tai sinänsä. Onks toi voitais ottaa tuolta, kun tehdään niitä suihtuja pari. Toi laitetaan tonne ja toi ja toi. Noin. Sitten tehdään soihdut. Näin. Saikohan täällä näitä poltettua? Jotenkin. Eipä näköjään. No, viedään kasvaan tästä. Paitsi jos... Eiku. Toistepäin. Näin. No ei sanokaan. Tano. Viedään nuo puut kasvaan tosta. Tässä on tosta ja tosta. Laitetaan nyt tähän. Ei kun niin, niitä ei voinut laittaa tuommoitteeseen hiekkaan, niin ne pitää laittaa tänne. Tohon yksi. Tohon yksi. Tohon yksi. Tohon yksi. Vaikka tohon. Toi meni vähän väärään paikkaan. No on tässä ollut siinä. Ai niin, tääkin vielä. Tohon. No niin, ja nyt voitais tässä vaikka lopetella tähän. Mä laitan vielä noin soihdut tosta tänne. Noin. No. Se oli Mr. Minä, ja jos tykkäsitte videosta, niin tilatkaa kanava ja tykätkää. Se on morjesta.